Harjoitellaan Windows 11 työpöydän muokkausta. Ensinnäkin täällä vasemmalla tai missä tahansa tällä työpöydällä voi olla tiedostoja tai pikakuvakkeita erilaisia sovelluksia, eli ne käynnistyy näistä, tai sitten kansioita. Täällä vasemmalla alhaalla on tämmöinen pienoissovellusten käynnistysnappula, ja tehdään täällä nyt semmoinen toiminto, että ei käynnistä tällä tavalla automaattisesti, kun sen päälle menee. Painetaan tuosta rattaan kuvasta ja valitaan tämä, että ei avaudu, kun osoitetaan tässä kuvakkeen päälle. Nyt se pomppaa sinne meidän silmille heti tuosta. Sitten täällä on tehtäväpalkki, on koko tämä alue täällä alhaalla. Se sisältää muun muassa tämän aloitusnappulan, josta saadaan käynnistettyä kaikki sovellukset. Ja sitten sieltä voidaan kirjautua ulos tai vaihtaa käyttäjää tai lukita se kone. Eli tämä lukitseminen on tärkeää, kun lähtee koneelta pois, että kukaan muu ei pääse sun tietoihin käsiksi. Sitten täältä voi tietysti sulkea tämän koneen tai laittaa se lepotilaan tai käynnistää uudelleen. Ja täältä näkyy sitten mitä sovelluksia on tällä hetkellä tähän kiinnitettynä, eli aina näkyvissä, ja sitten näkyy mitä muuta on tässä tehty viime aikoina. Ja tietenkin hakutoiminto, voidaan hakea sieltä niitä sovelluksia, tai sitten sama homma löytyy tästä hausta. Sitten täällä on tehtäväpalkin pikakuvakkeita, eli pystytään nopeasti aukaisemaan erilaisia sovelluksia. Ja viimeisenä täällä on ilmoitusalue, jossa näkyy erilaisten asioiden tämmöisiä pikkukuvakkeita, joista päästään helposti käsiksi. Niin esimerkiksi kaiuttimien ainevoimakkuuteen, mikä on tärkeä, tai vaikka Bluetooth-laitteisiin. Ja lopuksi on päivämäärä ja aika. Tärkeää tässä Windowsissa on se, että oikeita nappia pystytään käyttämään näillä eri alueilla. Esimerkiksi työpöydällä voidaan oikealla napilla esimerkiksi tähän työpöydälle tehdään uusi kansio. Tehdään tähän nyt tuo tehtävässä oleva kansio nimeltä harjoitus. Painetaan enteriä ja sitten voidaan. Ja nyt on lukittu tähän nämä kuvakkeet, niin laitetaan tähän silleen, että ne on lukittuna sinne. Eli siinä piti painaa järjestä kuvakkeet automaattisesti, kun otetaan pois, niin sitten voidaan liikutella näitä täällä vapaamuotoisesti. No sitten meidän täytyy tehdä tänne harjoituskansioon tuommoinen tekstitiedosto muistio. Onnistuu siten, että voidaan tehdä se muistio esimerkiksi suoraan tähän työpöydälle ensin, eli otetaan taas tämä uusi ja sieltä tällainen tekstitiedosto. Kirjoitetaan se muistio siihen. Ja nyt me voidaan sitten viedä se tonne harjoituskansioon. Ja jos me painetaan oikea nappi tuossa päällä pohjaan ja lähdetään raahaamaan sitä, niin se kysyy, että näin. Niin se voidaan valita, että kopioidaanko se siihen, eli se jää myös tänne, tai siirretäänkö se tänne, vai luodaanko siihen vain pikakuvake. No tässä tapauksessa me valitaan toi siirre. Ja nyt se meni sinne kansioon. Jos me tuplalla klikataan sitä kansioon, niin me saadaan auki tämä resurssien hallinta, jolla voi näitä erilaisia tiedostoja ja tietokoneella olevia kansioita ja muita täältä tutkia. No se muistio joka tapauksessa on tuossa nyt. Se voitaisiin yhtä lailla siirtää sitten takaisin tänne työpöydälle. Noin, nyt se on taas tuolla työpöydällä. Jätetään sitten lopuksi se sinne harjoituskansioon. Eli oikealla se kysyy, ja sitten se mikä on vahvennettuna tässä, niin se toimii sillä vasemmalla napilla. Että jos vasemmalla siirretään, niin se tulee toi siirto sitten, mikä siinä on viimeksi valittu. No sitten mukautetaan työpöytää, eli valitaan joku toinen teema tänne, tai taustakuva tai väri.
voidaan esimerkiksi valita tämmönen hehkuteema tai mikä nyt sitten miellyttää. Se muuttaa näitä värejä täällä ja tuota taustakuvaa ja saattaa muuttaa muitakin asioita. No, mä valitsen takaisin ton tasainen väri. Ja tuossa mikä se oli aikaisemmin. Ja sitten me tehdään noita tehtäväpalkin pikakuvakkeita lisää tonne. Eli laitetaan esimerkiksi tuolle Paintille. Eli lähdetään hakemaan tästä hakutoiminnallista Paintia. Ja se löytyy tosta. Niin voidaan täältä valita ja kiinnitä tehtäväpalkkiin, niin se tulee tänne se pikkukuvake näkyviin. Ja sitten tällä hetkellä se on tässä aloitusvalikossa kiinni. Eli tässä aloituksessa on tuo Painti. Saadaan myös täältä sitten kiinnitettyä tehtäväpalkki. Eli oikeata nappia tässä päällä ja sitten kiinnitä. Ja sitten kuvakaappaustyökalu kiinnitetään. Eli lähdetään hakemaan sitä. Painetaan oikeeta. Voidaan kiinnittää aloitukseen tai tehtäväpalkkiin. Kiinnitetään tehtäväpalkkiin se. Ja vielä tuo Clip Jump. Oikealla napilla ja kiinnitä. Sitten viimeiseksi muokataan sitä ilmoitusaluetta, ettei tarvitse painaa tätä väkästä täällä, jos halutaan näitä loppuja sovellusten ilmoituksia tai kuvakkeita niistä saada näkyviin, niin painetaan jälleen oikeata nappia täällä tehtäväpalkki-asetuksissa. Ja täältä löytyy muut ilmaisin alueen kuvakkeet. Ei näytä tai piirretä ilmaisen alueen lisäkuvakkeita. Painetaan tuossa vasenta. Ja nyt me saadaan täältä niin sitten vaikka nämä kaikki näkyviin, mitä täältä löytyy. Tämä nyt voi olla vaihteleva määrä lippuja, että mitä sovelluksia on asennettu. Nyt se ei ole sitä väkästä enää, vaan ne kaikki näkyy tässä.